terve! Ja hyvää kesää kaikille. Vielä muutama päivä juhannukseen, että en vielä toivota hyvää juhannusta, mutta nyt on lähdetty niin yhdelle kesän klassikkolenkille. Eli tänään on tarkoitus ajaa 2 klassikkoa. Eli ensiksi tonne mun suosikkipaikkaan eli Leivonmäelle Karoliinan kahvimyllyyn olisi tarkoitus ottaa ensimmäinen tauko. Ja sinne ajellaan nyt tän Toivakan kautta, missä nyt ollaan. Se on Toivakan urheilukenttä. Tuosta vielä vähän nyt hiekkatietä pitkin sitten mennään Leivonmäelle. Sieltä sitten niin matka jatkuu kansallispuiston takanta niin kohti Korpilahtea. Saadaan semmonen ympyrälenkki siitä. Ja Korpilahelta sitten takaisin Jyväskylään. Sää on vähän tämmönen viileä nyt, ei oikein kesäinen. Mullakin on pitkähihainen paita, vaikka on kesä. Että niin täällä on aika tuulista ja vähän mennä sataakin. Toivotaan, että ei sataas, kun mä jätin lokasuojat ottamatta, koska mä oon niin toiveikas, että ei sada. Mutta niin, jaha, näyttää siltä, että niin rengas on vuotanut jo. Siellä on litkua tullut. On se vielä kovaa, mutta semmonenkin pikku jännitys, että kestääkö renkaassa ilmat. No, eiköhän ne kestä. Kovaa ajoa vaan. Ensimmäinen tauko ja Karoliinan kahvimylly Leivonmäellä. Täältä saa isoja pullia. Hieno paikka. Kannattaa pysähtyä, jos ajelee ohi. Niin. Ollaan tossa Leivonmäellä. Lähdetään tosta noin ja sitten täältä kansallispuiston takanta Selänpohjan kautta ja tonne päin sitten.
Nyt on toinenkin tauko jo pidetty tuolla Sataman kapteenissa. Korpilahdella siis ollaan. Tästä pitäisi vielä polkasta sitten niin Jyväskylään. Tai Korpilahtihan kyllä kuuluu Jyväskylään, mutta on tästä nyt kuitenkin vielä semmonen 30 kilometriä. Ihan hyvin on kulkenut, mutta viileetä on. Ei paleella, mutta ei kyllä tarvitse paljon hikoillakaan. Vähän saisi tulla lisää aurinkoa ja lämpöä ennen juhannusta. Mutta ei taida tulla. No, sehän ei pyöräilyä kuitenkaan estä. Tuohon suuntaan lähetään. Siellä on Päijänne.